Sinä yönä, kun Jumalan poika hikoili veripisaroita Getsemanen puutarhassa, ja kun yö oli puristanut pimeyden käärinliinat hänen ympärilleen. Sinä yönä linnut olivat vaiti, eikä yksikään öljypuun lehti värähtänyt. Kukat olivat sulkeneet terälehtensä, eikä pieninkään tuoksu yltänyt Jumalan pojan tuskaa. Sinä yönä maa hengitti raskaasti. Se ojensi kosteat ruohot kuin maljat, ottaakseen vastaan kärsijän hikipisarat, helakan punaiset. Mutta katso, kun aamu kimmelsi kasvepisaroissa, kun puutarha oli tyhjä, se kukki ja tuoksui. Ja maa antoi takaisin Jumalan pojan hikipisarat.